ja ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus tästä käyntiin paikalla joukkueesta valmentajat Antti Pennanen IFK:sta ja Lauri Marjamäki Bluesilta. Aloitetaan vierasjoukkueen kommenteista. Antti, millainen peli oli? No ensinnäkin Bluesille onnittelut voitosta. Ja eilisen pelin jälkeen puhuttiin paljon tänään siitä, että kun eilen oli kova tunnetila, että saataisiin tänäänkin kova latinki tuohon. Ja kun eilen oli semmoinen meininki, niin sen valmistautumisen kanssa joutuu tehdä sitten enemmän töitä, että saa uudestaan tänään hyvän lähdön ja siinä kyllä epäonnistuttiin, että siitä niin valmentajat kuin pelaajatkin voi miettiä, että mitä siinä pitäisi tehdä toisin. Ja sen jälkeen vähitellen peliin mukaan ja loppua kohden, niin ehkä se 5-5 peli hallinta meni meille, mutta tietenkin tehottomia oltiin, että se siitä kyllä paistoi, että näin näistä hallintaa ja plus oli tänään alussa todella hyvä ja puolustus lopussa hyvin ja hieno voitto heille, että ei oltu kyllä tänään lähellä. Tietenkin ylivoima-alivoima pelaaminenhan nyt sotkee molempien joukkueiden peliä, että sitä tulee kyllä paljon, mutta niin kuin sanoin, niin Bluesi taisteli ja oli hyvin valmistautunut ja ansaitsi voittonsa. Kiitos ja Lauri Marjamäki kommentit. No joo, kyllä me aloitettiin tosi vahvasti, että pari ylivoimaa saatiin hyvällä 5-5 pelaamisella, ei pystytty hyödyntämään niitä, mutta sitten kyllä toka erä oli meille taas vaikea, että oliko siinä neljä jäähyä, ja sitten kun päästiin 5-5, niin pelattiin vähän väärinpäin sitä peliä koko ajan, sitten oltiinkin uudestaan vankilassa, ja kolma erä alussa oli pientä jännittämistä, että ruvettiin luopuun kiekosta, ja vastustaja sai selkeästi otetta, mutta sitten se vähän parani, ja kyllä tuo kuitenkin perjantai-ilta ja ensimmäinen kotiottelu, 6000 väkeä tuolla ja Bluesi näytti ne arvot, mitä tämä on, sitkeä ja taisteleva ja loppuun asti yrittävä. Ja eilen meni 5 omia ja nyt meni 0, niin tarvii olla tosi tyytyväinen, että se oli iso teema, että puolustetaan paremmin ja totta kai niin Riksmanille iso peli, hänelle varmaan muutenkin lähestyminen tähän peliin oli iso peli hänelle ja hän sitten pistää tuossa kotiyleisöneessä nollapeli heti luuku kiinni, niin erittäin vakuuttava suoritus, mutta tänään niin me oltiin laajalla rintamalla hyviä, me pystyttiin neloskenttäkin pelaamaan semmoisen 10 minuuttia näinkin rikkonaisessa pelissä, niin sitä me tarvittiin, koska eilen meni energiaa ja tänään kuitenkin pystyttiin sitten toi viimeinen kymppi, niin liikkuu hyviä pelaamaan koko arsenaalilla, niin se on aina positiivista, mistä joukkue kasvaa, mutta kiitos joukkueelle ja tästä on hyvä lähteä viikonlopun viettoon ja sitten onkin ensi viikolla 2 kovaa vieraspeliä keskiviikko torstai. Onko toimittajilla vielä lisäkysymyksiä? Kiitoksia. Päätellään tämä pressitilaisuus tähän.